Paha tyttö silmät frikkeen täytä sen ku kassa. Kykys matol pipu vieres niinku Mustafa. Kykys esim pihal zonis niinku Jugoslava. Ja haluun iltaa vuoroa tehdä pihoille et saan rahaa. Kun sä et oleta mä teen, yeah. Me Jyväskylä party on DS. Viski, kiitos. Spessu, ei kiitos. What's up, läks teille muuve kanava, mitä te menee? It's your boy Slimmir. Sori, mutta ei ole tullut vähän aikaa video, että siellä on kaksi syytä. Yksi on se, että YouTube uudet säännöt, että tänne voidaan laittaa yhtään mitään. Jos mä laitan yhdenkin jutun klipin, mitä myös laitan mun snapista tänne tubeen, niin samat ja mainokset pois, tube ei mainostaa ja kukaan ei näe mun videoita ja rest in peace mun näppäkerrot. Mutta anyway, toinen syy on se, että kaikki mun läheiset katsoo tätä, you know. Mutta tulee aina välin video, että jos on liittyy johonkin asiaan, kuten tähän näin, tai uusia musavideoita mun tauon jälkeen ja muuta, niin ne tulee tähän kanavalle kanssa jo testejä. Okei, okay, mutta anyway. Tämän päivän aiheena on tää Harry Potterin näköinen junnu tässä näin. Mauto vs Molly Bros. Eli tää homma meni näin, että Molly Bros teki tän videon, paljon sun outfit maksaa. Ja siinä on tää Harry Potterin näköinen tyyppi, junnu, joka dissaa Mautonta jostain syystä. Mä en tiedä mikä se on. Täällä ei ole jotain ongelmia. Ja se haukkuu Mautonta, se on tubettaja, jos joku ei tiedä kuka Mauton. Ja Mauton pisti takas sille kommenttikentässä, että mitä tää selittää. Ja that's it, se jäi siihen. Kunnes meni päivä tai kaksi. Tää video meni trendava ykköseksi. Siellä sit tuli iso juttu. Ja sit Mauton alkoi niinku kiinnostaa enemmän tän henkilön mielipide mun mielestä. Nämä molemmat on siis mun hyviä kavereita. Molly Bros, ne on mun frendejä. Ja mulla on itse seuraajia. Ja Mauton jeesannut mua paljon, se on mun frendi. Ja silläkin on paljon seuraajia. Mä kerron vaan mun oman rehellisen mielipiteen, mitä tässä hommassa meni. Molly Bros teki siinä väärin, että ne laittoi tän videon. Ilman, että ne sanoi, että hei, se mitä teet on väärin. Ja ne laittoi tän videon julkisesti paikalle. Ne olisi voinut leikatakin sen, koska ne ei sanonut yhtään mitään tällä äijälle ja se olisi ollut kans fine. Eli ne olisi ollut kaksi vaihtoehtoa. Mutta se hyvä puoli on siinä, että ne laittoi tämän, niin jos ne olisi laittanut tätä videoa, niin Mauton ei olisi ikinä tiennyt, että tämä on haukkunut sitä. Että siinä on sekin hyvä, siinä on niinku myös hyvä puoli se, että Mauton sai tietää. Yksi vastaväite, anna mä, että yksi vastaväite. Ei ole hänen tehtävä sanoa hänelle, mikä on oikein ja väärin, vaan tuon äidin ja isän tehtävä. Mutta siis joka tapauksessa mun homma on se, että äijä itse nolla sittensä. Ja se on siinä jo itsessään niin kuin iso juttu tälle näin. Mun mielestä Mauton siinä meni yli, että se teki rikosilmoituksen niin kuin kunnianloukkauksesta ja nettikiusaamista. Mun mielestä siinä meni homma yli. Että niin kuin poliisi yleensä mun mielestä kutsutaan silloin, kun oikeasti kiusaaminen on tiedätkö, niin kuin fyysistä. Silloin kun mennään fyysisesti jonkun kimppuun, niin silloin mun mielestä se on poliisikeissi. Tämmöisessä asia, varsinkin kun kyseessä on junnu, jonka aivot on vielä kehittynyt ja se on vielä tyhmä, kuten näkyy. Niin ei tämmöisestä, en mä itse menisi noin pitkälle, että tekisi rikosilmoitusta. Mä kyllä ymmärrän Mauton, mä pointin, se kunnia on tosi tärkeä asia ja haluan puolustaa, varsinkin jos joku aukkuu toisen äidin huoraksi ja tälleen näin. Se on iso juttu, mutta mä haluan kertoa teille, tiedätkö, siitä mun ajatustavasta, että ennen vanhaa. Asiat oli niin paljon erilaisia. Jengi ei loukkaantunut niin helposti, jengi antoi asia olla, jengi oli niin kuin, ei antanut minkään tulla, tiedätkö, tunteiden pintaan tai antanut minkään häiritä toista. Tiedätkö, MTV aikoinaan oli niin erilainen paikka, että se oli semmoinen ohjelma kuin Jukko the Clown. Mä laitan teille pari videopätkää Jukko the Clownista. Se dissaa kaikki julkisesti ja se oli suosittu ohjelma. You're not planning on getting laid, are you, you ugly bastard? I won't. Holy cow, I thought I had an ugly clown suit. Who wants to do an orgy? Hey, I'm Yucca the Clown. What's your name? Christina. Christina. Yeah. You're a babe. Thank you. You know that pig who gets lost in the city and can't find its way back to the Beastwell! Yucca the Clown. What's your name? Troy. Troy the big, ugly, stupid right? All right. What's it do? Look at those freaking teeth. You're gonna get a mouthful of Cracker Jacks. Hey. Is this your mother? Yeah. How much for the both of you? Hey, how you doing? A horse's ass looks better than your wife. Good thing the drinks are free, cause nobody's gonna buy your fat ass any. Jeez, aren't you that magician that makes all the buffets disappear? Hey, you got something on your chin. Oh, it's your other chin! I'm looking for the Liberty Bell. You must be looking for the Taco Bell. Oh. Read my lips. Die already! Today I have a great eye infection. Really? I wish I had an eye infection so I wouldn't have to look at you. I bet you've had more hands than the Muppets. Hey, you guys in a band, huh? Yes, we are. What's the name of it? Going Nowhere? Ja toinen ohjelma, mikä oli suosittu, oli Yo Mama MTV Raps. Se oli semmoinen MTV oli semmoinen ohjelma, missä haukuttiin toisten mutsui huoriksi, läskiksi, kaikki ja se oli hauska. Ne oli hyviä. Yo Mama's like an SUV, big, black and rude.
room for 6 construction workers inside. Oh! You're so ugly, as a kid, priests wouldn't molest you. Oh! Your mama's like Paris Hilton, a dirty whore. Am I right? Come on! I'm in Afghanistan. And who we have representing for Kabul? Do you know him? Do you fear him? Osama bin Laden. Hello! I spit on my competition. That was a real spit, too. Big green loogie landing right on your face. My man, Osama. Let's bully. Hey, Osama. His car broke down the other day, so we needed a jump start. So we said, hey, can you come kick my camel in the nuts? Oh! He's all hey! He's like this. He's like, hey! He's all hey, I'm a camel! He's all hey, I'm a camel! Your mama's ass is so big, she got a job as a projection screen at the AMC. Oh! Nasty smelling cave, and I found this in the bathroom. Looks like somebody's mama had taken a shower this morning. Okay, that's enough from you. Now for you. Your mother is so kidnapped. So what? No, that's it. She's really kidnapped. I guess we found out who represented today. The winner is Osama. Aika, tiedätkö, silloin ei kukaan ei loukkaantunut, silloin ei ollut mitään kiusausjuttuja, ei tehty mitään. So silloin, tiedätkö, jengi piti hauskaa, ei otettu vakavissa asioissa, ja jos joku teki tämmöistä, niin sitten annettiin olla, ja tiedätkö, vaan ei, oikeasti mä haluan vaan sanoa, koko tämän pointti, ei syyllistetä yhtään ketään, kaikki olla kenen puolella haluaa, tiedätkö, molemmat on mun frendejä, ja mä ymmärrän kaikkien päätöksiä siitä, mitä ne on tehnyt niiden näkökulmasta, mutta mä sanon vaan se, että oikeasti älkää ottako liian tosissaan kaikkea asioita. Ottakaa iisisti. Kunnianloukkaus syytteet yleensä tähän poliisille, niin 10% niistä niin kuin menee niin kuin seuraavalle asteelle. Eli suurin osa niistä ei oikeasti päde, tiedätkö? Mutta siis kunnianloukkaus on toimii silleen, että jos se on valheellinen tieto ja se on julkinen ja se saa niin kuin paljon huomiota tälleen, niin silloin se on kunnianloukkaus oikeasti. Joten periaatteessa jos sä sanot, että se on huora, niin se on, sun äiti on huora, niin se periaatteessa valehtelee. Ja silloin, eikä missään niin huumorimielessä, niin silloin periaatteessa se kyllä täyttää kunnianloukkaus syytteen, mutta silti mä en tekisi sitä rikosilmoitusta, kun tää on oikeesti junnu vielä, tiedätkö? Ja se, niin kuin, se sai jo ansionsa mukaan, se nolasi jo itsensä. Se oikeesti nolasi itsensä, mutta joka tapauksessa, jos mä näytän kadulla, usko pois, kyllä me annetaan sille sitä hyvää junnoa. No ei vielä, me emme uhkaile täällä ketään. Siis mä hakataan sen, mä roikotan sua parvekkeen. Mitä mä teen sun äidille? Äijä, tää mun video poistetaan, lopeta oikeesti. Mä haluan mun video poistetaan. Mä laitan pitkästä aikaa YouTube-video ja hekin täällä ollaan jo niinku vetämässä pois mun video. Mut okei, anyway, mitä hei. Jätä teidän omat mielipiteet tohon kommentin alle. Ja kaikkea hyvää.